kaikilla on jotakin popkulttuurin niinku sellaisia tuotteita. Se pimeä puoli. Pimeä ja myös niinku sitten valo. Suomessa ei oikein ole oikein sellaista niinku, tiedätkö, drag-skeneä tietyllä tapaa tai mitä sellaista niinku... Niin tää on mitään muuta, musta tuntuu, että Suomessa on niin pieni, että ei täällä ole mitään, että jos sä haluat olla skinny, niin aika vaikea on lähteä etsiä tuolta niinku sitä porukkaa. Mikä tahansa alternatiivia skene oot. Mun mielestä just se, että Suomessa on hyvä, että jos sä oot alternatiivi, niin se on ihan sama, että ootko sä minkä pään kulkija tai mihinkä suuntaan, mutta sitten kaikki onnellisesti siellä laperseessa tanssii. Yleensä kun mä meikkaan teen niin mun luukkeen, se on nimenomaan niin yöhön, niin. pimeille klubille. Niin. Tiedätkö, vähän niin kuin Latrice Royalia, kun otat niin kuin good from afar, far from good. Hyvin harva tulee koskaan sanoa mitään negatiivista. Et ei siellä klubilla kukaan tule sanomaan silloin, että hei, toinen ripsessä on vähän alempana kuin toinen. Itse niinku pidän mun yksi niinku parhaista tyyleissä oli se, kun mä tein Liisa Ihmemaasta sen Jäniksen. Se oli kyllä mä tein sen Sanomalehdestä, Le Figaro lehdestä ja niin se oli jollain tavalla niinku vaikuttava. Henkilökohtainen oma suosikki on ehkä se Halloween se Jeesus, se ikonisoitu Jeesus alaston. Se oli hyvä, koska suuri ongelma oli se, että minkälaiset korkkarit on Jeesukselle. Mekin kuskattu tänne vaikka ketä vaan ja niinku isoja maailman nimiä, jotka on sit niinku ollut tuolla jossain niinku pienimmässä kaikun takahuoneessa niinku ollut tynnyrin päällä soittamassa tai... Manflesh, joka niin se oli se Alternative-klubi. Tää on jo 2007, mutta tässä sä olit jo ihan niinku estapelisoitunut DJ. Olin ja tämähän oli mun oma klubi, tämähän oli kilpaileva, tämähän oli tosi hauska. Meillä taisi tulla tappelukin tuolla ja... Tässä se alkaa sun mielestä tappelu. Pietari laulaa karaokea, mä ite kiipeytän DJ-pöydälle ja kukaan muu ei välitä. Se oli vaalipaneeli, jonka jälkeen heitettiin teknoreidit pystyyn. Ja meidän biisin nimi oli Daddy Don't Touch Me There. Sieltä niinku nousi niinku vaan niitä kansanedustajia ja ne lähti ovenpaikkoja pois ja niinku ne ei voinut tajuta sitä meidän performansseja. Mut sit osahan jäi sinne niinku juhlimaan meidän mukaan ja oli sellainen, niinku, että kyllähän nyt äänestäjiä otti siinä missä muutkin. Ja niinku, se oli mun mielestä hirveän hauska. Ja sieltä tuli tosi hyvä, niinku, mähän muistan siellä takahuoneessa, meillä on kuviakin joku. Ne ehkä nimiä ei kannata mainita, mutta... Niinku neonpilkku tossa hohtava. Näettekö, että tuolla on niinku semmosia näettekö semmosia ryppyjä tuossa tässä? Ei ne blendaamalla noin rypyt lähde. Siihen tarvii neuvoa. Täällä niinku näin sä sanoit, että tää höyry. Mä olin just sanonut, että show-elementit on nyt käytössä. Joo, kyllä. Varoit, että poltat kättässä. Kuinka kauan sä teet tätä? Riittääks tää? Sen auttaa. Nyt et sun auttaa. Tässäkin vaiheessa voidaan sanoa, että löyhytellään vähän aikaa ja toivotaan parasta. Kyllä, niinpä. Siellä nyt on hienosti. Meikissä on tosi tärkeää, että se annetaan tekeytyä. Just tää, että saa auringossa vähän baking, että se antaa tässä niinku kypsyä. Saa meikikin uusia ulottuvuuksia ja ripset. Mun mielestä ehkä koko tää laperseen niinku ydin, mikä ajaa niitä eteenpäin, on se, mitä Miika on joskus sanonut. It's a competition. Se on pari sataa kiloinen gore-henkinen niinku Kiimanissä oli aina se Blitz-kulttuuri, se Lontoon niinku toi, ne Boy George ja Marionit ja Steve Strange ja kaikki. Ei nyt Winehouse ja Hardy, mutta Madonnahan siitä tuli. Alexander McQueen oli nuori äijä. Mikäs se teema